Eli hyvää päivää. Minun nimeni on Ida Ahoi ja tässä on pikkusiskoni Eeva. Terve! Ja me pidämme animaatiosta. Ja tästä syystä me olemme tehneet hiukan huomioita, mitä nykyiseen länsimaalaisen animaatioon on tullut. Ja toivottavasti te tykkäätte tästä. Eli meidän runko on tässä esityksessä tällainen, että meillä aluksi on lyhyt yleiskatsaus, jonka jälkeen meillä on pohdintaa syille. Ja sitten meillä on parista sarjasta, että me erityisesti tykätään vähän syvemmin ja muutama suositus. Ja me tosiaan toivotaan kommentointia. Kommentointia saa oikeastaan tehdä missä vaiheessa näitä vaan. Kesken videoiden ei please, mutta kaikki muut kohdat on ihan, että vapaasti nostakaa kättä ylös. Ja meidän sitten ihana salivastaavamme tulee ja tuo teille mikin, niin kaikki kuulevat kysymyksen. Joo. Eli nämä on enemmänkin tämmöisiä huomioita, mitä me ollaan tehty, joten me olemme ihan iloisesti, jos teillä on jotain huomioita jaettavana. Joten aloitetaan. Niin, tietenkin tärkeimpänä ja kaikista näkyvimpänä vaikutuksella animella on taiteeseen. Eli taiteeseen on tullut paljon juuri isot silmät, värikkäät hiukset, glitteriä. Puhumattakaan hullummista hiustyyleistä. Joo. Ja ainahan se ei totta kai ole, että se on niin kuin Avatarin tapaan hyvinkään voimakas. Että se on niin kuin suora, että onko tämä nyt tehty länsimaissa vai Japanissa. Että se epävarma. Se voi olla tosi niin kuin Samurai Jackissa on hyvin voimakas animeviittaus ja muutenkin japanilainen ja kiinalaiset elokuvat ja viihde on vaikuttanut siihen, että siinä on juuri taustalla esineitä, jotka tulee sieltä kulttuurista, värimaailma on sieltä, sieltä on mytologiaa otettu ja kerronnan näitä muutakin, että se ei ainoastaan ole mikään maailman suoria. Esimerkiksi juuri esimerkkinä olemme Wings, erittäin laatusarja, kuten me kaikki varmasti tiedämme, niin siinähän on hyvin voimakas lännen ja idän kohtaus siinä tyylissä, että siinä on pitkät hohtavat hiukset kirkkaissa väreissä, isot silmät, joissa on voimakkaat, välillä erikoisetkin värit, mutta samaan aikaan erittäin voimakkaasti muokatut vartalot. Erittäin, niin kuin, miten nyt sanoisin muutenkin, että tyylitellyt, että niin kuin niin, lähemmäs mikkiä. Anteeksi. niin, erittäin tyylitellyt. Ja tästä me saammekin sitten, että totta kai taiteessa on niin kuin toisia alakohtia esimerkiksi. Ja tämähän niin kuin näkyy todella hyvin kaikki nämä, kun nämä on uudelleen tehty nämä sarjat. Tässä on esimerkkeinä meillä nyt Mansikka Maria, joka on alkanut tosiaan 80-luvulla kortteina ja kirjoina, joka sitten on tehty piirrettyjä. Ja siitä on tullut useampikin tämmöinen, ensin 2003 on ollut vähän tämmöinen perinteisempi, länsimaalaisempi hyvin vahvasti, mutta sitten tämä uusin versio, 2009 vuonna tullut, niin siinähän on niin kuin aivan selvä tämä anime. Mansikkamaren hiukset on realistisesta punaisesta vaihtunut kirkkaaseen vaaleanpunaiseen. Värikkäät vaatteet, silmät ovat hohtavan vihreät edellisen ruskeiden sijaan. Hänen kavereillaan on sama homma. Niillä hiukset on voimakkaan sinistä, voimakkaasta keltaista. Puhumattakaan ruumiin muodoista, että niin kun katsoo näitä edellisiä kuvia, niin Maijan niin kun pää on suurentunut suhteessa vartaloon. Ja itse se on pienentynyt, Eeva? On. Se on, mutta siinä on tosi, mutta vartalo, jos katsot, että käsiä muutetaan, tämä on, niin kuin, miten sanoisi, että tämä on itse asiassa Maijan pitäisi olla tässä niin kuin vanhempi hahmo, kun se on näissä edellisessä se on ollut about, miten se on 5-8, ja tässä sen pitäisi olla jotain 10-12, ja siitä huolimatta se on tuommoinen erittäin söpö ja pikkiriikkinen, erittäin iso pää. Ja tässä on Thundercatsista, joka on myös 80-luvulta alkuperäinen, joka on siis tuo keltasilmäinen versio, jos ette osanneet päätellä. Ja sitten tässä ihan, oliko nyt viime vai toissa vuonna tullut 2014 tuli. Joo, niin tullut tämä toinen uusi sarja, suosittelen muuten tsekkaamaan, aika hyvä. Niin siinä taas on sit voimakkaasti taas enemmän anime juuri näissä väreissä, piirroksessa ja muutenkin animaatiossa, että se näkyisi paremmin koko vartalokuvissa, mutta luottakaa minuun, erittäin animetyylinen. Siinä missä edellinen oli varsin realistinen, ottaen huomioon tuolla avaruudessa olevia kissahirviöjä ja ihmisiä. Mutta sitten tietenkin tähän on myös tullut animen visuaaliset työkalut. Eli kun ajattelemme esimerkiksi länsimaalaisia visuaalisia työkaluja, niin ne ovat lamppu, joka syttyy, kun tulee idea, tai kuorsa, tästä kuvataan sahoilla. Niin animesta sen sijaan ovat tulleet juuri hikipisarat, chipit, ja hyvin voimakkaasti vaihtunut tausta. Tämä on esimerkiksi hyvin, joka on ollut aikaisemmin on hyvin harvoin tapahtunut. Ja tietenkin kaikki suuret glitterisilmät ja mitäs muuta, Eeva, voisit sanoa? Mä niin kuin
näkisin myös se, että niinku ilmeitä niinku korostaa vähän eri tavalla, just niinku hyvin tässä Spice Girls-kuvassa näkyy tämä niinku ilo mun mielestä voimakkaammin kuin mitä Lesa näkyy. Ja miten niinku suut venyy ja muuta musta. Joo. No tämähän tietenkin mun mielestä ehkä niinku animaatiossa yksi voimakkaampia, missä tämä muutos näkyy, niin on juuri supersankarisarjat. Tässä ovat alempana on Robin Teen Titanista ja sitten Ultimate Spider-Man, se Disneyn uusi Spider-Man-sarja, jossa Spider-Man on osana tiimiä. Niin tässä on siitä, he ovat yhdessä jaksossa, itse asiassa koko jakson verran Chippy-hahmoina, mutta he näkyvät myös Chippeinä monesti niin kuin hyvin lyhyitä kohtauksia, joissa korostetaan jotain tunnetta tai näyttää mielikuvaosuus, niin se on juuri tällä Chippy-tyylillä tehtynä. Paljon Spider-Manin ajatuksia näytetään tällä Chippy-hahmon kautta. Joo, mun mielestä niin pari just tämmöiset klassinen länsimaalainen, esimerkiksi enkeli Piru olkapäillä, niin ne on nykyään vaihtunut, että ne hahmot on aika suurella todennäköisyydellä Chippy-hahmoja sen sijaan, että ne olisivat vain pienikokoisia. Niin kuin versio tällä aikaisemmista, että esimerkiksi Tintissä, jos katsoo jotain Kapteeni Haddockin, niin ne on ollut vain mini Kapteeni Haddock siinä olkapäällä pirupuvussa. Nyt se on todennäköisemmin joku Chippy. Jolla on vain pirun sarvet ehkä häntä. No, puku yleensä pysyy kyllä samana, enkeli, siipiä ja muuta. Mutta se korostetaan sillä, että se ei olekaan, että se on mielikuvituksen tuote, niin se tulee hyvin usein tällä Chippy-hahmolla. Kyllä. Ja sitten ovat tietenkin rakkaat viittaukset. Ja näitähän löytyy vaikka missä sarjoista, muun muassa tässä on kulmassa Pokemonista hyökkäävät Steven Universe, Stevenin kimppuun Steven Universe-sarjasta. Ja se kohtaus oli itse asiassa sellainen, että siinä vaan Steven puhui tavallista ampiaisista. Ja siitä huolimatta haluttiin tällainen niin kuin Pokemon-viittaus laittaa. Pelkäset ampiaiset tulevat pistämään ja näin. Sitten ja ne voi olla hyvinkin niin kuin pieniä, että esimerkiksi tämä kuva, mikä on My Little Pony, Friendship is Magicista, varsin, niin se on ihan semmoinen ehkä sekunnin kohtaus, missä Twilight suuttuu hyvin nopeasti. Ja siitä huolimatta siinä on tämmöinen Pokemon-viittaus. Ja se niin kuin oletetaan, että ihmiset saattaa siitä saada jotain iloa irti, vaikka se on tosiaan ihan vaan semmoinen, että se välähtää siinä ruudussa, että hän on vihainen. Jos nämä viittaukset on jatkuvia, esimerkiksi Adventure Timessa Jackilla löytyy, ei ole hetkinen. Jakeilla löytyy apua. Jakeilta löytyy aika muutamassa jaksossa, olen nähnyt tämän Cloudin miekan kädessä, hänen käyttämänkin sitä. Ja tämä yläkulmassa oleva lunan näköinen kissa löytyy Pian papikätin taustalta, jos tajusi katsoa tarpeeksi tarkkaan. Tämä on ihan totta. Esimerkiksi Steven Universumissa hyvin usein on taustalla jotain Sailor Moon-referenssejä. Joo, myös pieni Cloud-nukke on näkynyt siellä yhdessä jaksossa. Joo, niitä on joku lehtiä. Niissä voi esiintyä kyllä anime-näköisiä hahmoja hyvin usein taustoilla. Mitä muuta nyt sattuu tulee mieleen, avaimen perässäkin mä oon muistaakseni nähnyt joissakin sarjoissa, nyt ei vaan tule heti mieleen, missä. Kyllä, niin niitä piilotetaan paljon, kun tekijät haluavat omat käneekäsi. Hei, siellä on kommentteja. Mä en tiedä, että mielenkiintoista samaa sarjaa, mutta mä näin kerran Tumpurissa niin kun pätkän Steven Universen uusista openingista, oli ilselvä Pokemon openingin ekan kauden rip-off. Mä sieltä, no niin, selvä viittaus. Joo, täysin mahdollista. Se on siis, Steven Universehan on erittäin anime-innostunut sarja, siis tämä on henkilön itsensä että sanomana, että siellähän käytetään juuri niin kuin anime-ilmeitä erittäin voimakkaasti, ja mun mielestä siellä on niin kuin tämmöisen, ei niin perinteisen animen kautta myös tullut niitä hahmojen niin kuin kasvojen muotoa, kunhan saisi nyt taas sitä sarjaa. Mutta siis sehän on niin kuin ilmeiltään, ja näitä, miten sanoisi, tunteiden korostus siinä tapahtuu hyvin animen kielellä, niin se on hyvin oletettu, että sieltä löytyy niitä referenssejä aika paljonkin. Ja onhan siinä siis ihan kohtaus, jossa hahmo puhuu, että miten meitä harhautetaan turhilla riidoilla dupien ja supien välillä ja tällainen, että se ei niinku todellakaan, että näistä niinku, kuten sanotaan, itä ja länsi lähenevät koko ajan animaatiossa voimakkaammin, on ainakin henkilökohtainen huomioni. Ja semmoinen toinen huomio, jonka mä oon tehnyt, että kun näitä on siis japanaisviittauksiahan on ollut niinku iät ja ajat animaatiossa, koska tosiasiahan, että japanilainen visuaalinen kulttuuri on ollut hyvin inspiroiva monelle taiteelle siitä lähtien, kun sinne on niin kuin vähän päästy ottamaan. Niin, mutta ne on niin kuin muuttunut viime vuosina. Minusta niin kuin aikaisemmin niin kuin tämmöiset anime-viittaukset on tullut enemmän kuin Godzilla ja hirviö ja mekkojen niin kuin kautta. Nykyään se tulee todennäköisemmin jonnekin peliviittausten seuraamana. Kyllä. No niin, sitten otetaan. Niin. Meillä on ja täällä nyt teille ensimmäinen hieno kohtaus. Gravity Fallsista. So that's basically my entire life story. Now you tell me a thing about you. Every time you compliment me, I get another highlight in my eyes. You're pretty.
and pixely, and so agreeable. Yes! Zeus? Oh, hey, dudes, come. Noniin. Tuntuuko tutulta animeilta katsottuna? Toki tämä kyseinen kohtaus viittasi ehkä enemmän dating-simeihin. Suosittelemme katsomaan Zeus and the Real Girl-nimisen jakson Gravity Fallsista. Itse asiassa suosittelemme koko sarjaa. Sarja on erinomainen kaikin puolin. Kyllä. Se on Disneyn tekemä, mutta me puhumme itse asiassa sitä pikkuisen tarkemmin myöhemmin. Kyllä. Mutta tosiaan, tästä siirrymme sitten. Eli tuossa oli näitä meidän kohtauksen dating-simeitä, mutta nyt on itse asiassa anime on tuonut länsimaalaiseen piirrettyihin niin kuin aivan uusia tarinan lajeja, joita ei niin kuin aikaisemmin ole ollut. Ehkä niin kuin suurimpana on tämmöinen taikatyttösarja, joka on niin kuin tullut uudelleen. Että siis, kun nyt ajattelee, että siis naisiahan on loppupeleissä ollut aikaisemmin niin kuin sankareina erittäin vähän. Että ne on yleensä ollut joko, että se on ollut sit ihan tyttöjen sarja, jos ei ole ikinä ollut mitään konflikteja. Ja konflikti on yleensä ollut korkeintaan, voi minun ystäväni on minulle ilkeä. Mitä minä nyt teen? Et saa olla ystävällisi ilkeä takaisin. Mutta haluan olla, kun hän on ollut ikävä ystävä. Hyvyydellä voitat enemmän. Niinpäs voitankin. Jee! Yeah! Nyt on niin kuin anime toi on tuonut sitten tämän tyylilajin, missä on pahiksia ja tytöt niin kuin yleensä kyllä sparklien, jähdäntien, mekkojen ja muodin kanssa voittaa ne potkien persettä korkokengissä. Mutta myös on tullut ihan muitakin lajeja toki, niin kuin vaikka tämä ehkä näkyvin, niin on tullut tämmöisiä niin kuin action-sarjoja enemmän. Ja niistä ehkä voisin niin kuin sanoa niin kuin tämmöinen alalainen joku ninja on hyvin sellainen hahmo, joka on tullut juuri täältä. Et onhan niitä toki ollut vähän niin kuin noissa action-sarjoissa, niin kuin niitä on jotain ninja-viikkoelokuvia, mutta kyllä se on niin kuin tullut enemmän. Tämä esimerkiksi, mikä tässä on, sen nimi on Shuriken School, ja se on ranskalainen animaatio. Ranskalais-espanjalainen, ja se on siltikin, niin kuin, että se on ihan niin kuin, tosiaan japanilaisia sanoja, termejä, ja tosiaan päähenkilöt ovat pieniä lapsia, jotka ovat ninjoja. Ja myös eräs alalle, jota meidän pitää myös kiittää, jossakin määrin Japanissa, ovat lelumainossarjat. Tässä on italialaisesta Chromity-sarjasta. Lelut ovat olleet jo kauemmin olemassa, mutta niistä päätettiin tehdä sitten tämmöinen anime-inspiroima sarja. Ei kovin kummonen. Käsittääkseni en ole katsonut. Se oli vaan minusta niin erinomainen esimerkki tähän, mutta näitä on muutakin. Jos ajattelette kumminkin animeita nostanut Transformereita, puhtaita lelumainoksia, My Little Pony-lelumainos, tähän noita muitakin on, mutta lelumainokset ovat jalo tapa, mutta eihän ne sarjojen tosiaan tarvitse olla paskoja. No, kuitenkin koko ajan nyt tuntuu parantuvan. Minähän olen esimerkiksi, joku harvoja asioita, jossa voin sanoa, että mä olin edellä valtavirta. Minä tykkäsin My Little Pony Friendship is Magicista ennen kuin se oli suosittua. Suuri saavutus. Se oli kyllä erinomaista mainostaa sitä ennen kuin se oli suosittu, koska sä sanoit ihmisille, hei, sun pitää tsekata tämä uusi ponisarja. Joo. Siis ihan oikeasti on tosi hyvä. Se nimi on My Little Pony Friendship is Magic. Aha. Hei, mitä sä nyt? Siis sen päähenkilön nimi on Twilight Sparkle. Hei, mihin sä menet? Ja sitten yritettiin tappaa sen takia, kun ihmiset eivät lopettaneet piirtämästä ponifanarttia. Surkea tilanne. Plus mä voin todistaa tämän. Mä löysin sen sarjan katsomalla uutta versiota Care Bearista, Halinalleista. Kukaan ei voi sanoa, että se on niinku huonompi teko, kun mä katsoin ensin Halinalle ennen My Little Ponya. Hei, se on sentään oikea ikäjärjestys. Kyllä. Mutta sitten tosiaan, tämä ei ole ainoastaan niinku vaikuttanut pelkästään näihin, vaan miten meidän perinteiset, esimerkiksi juuri taistelukohtaukset, ovat muuttuneet. Ja tässä näette sitten tietenkin Ultimate Deadpool. Double Wedgie achievement unlocked. Dang, Skippy! Where are my manners? Introductions! Call me Deadpool. It rhymes with no school. Too cool, ain't no foolin'. I'm the best that there is at what I do. Cool. Moving on! I'm on a mission to find the secret HQ of Taskmaster, the big boss for these cheese clowns. And nothing but nothing better get my way. What, like the dozen swords in your bag? I don't have swords in my... Yuck! Gonna go hurl now. That's gonna leave a mark. Oh, wait! No, it isn't! I have a healing factor! Yay, me! Excuse me while I pull these pot stickers out of my spleen and knock some heads. Niin.
Kuten sanottu, tämä oli tästä uudesta Spider-Man-sarjasta, josta mainitsinkin. Jesus, näitä. Kyllä. Noin. Niin. Kuten näitte, chipejä käytetään juuri tunteiden kerrontaan, mutta myös tosiaan, kun tämä nyt on taistelukohtauksista, niin aikaisemmin taistelukohtaukset on ollut isketään miekkaa tai pyssyjen ampumista. Nyt se on tällaista, miten nyt sanoisi kauniisti, balettia miekoilla. Oikeasti miehet, te olette niin kuin narreja. Supersankarisarjat on käytännössä kauniita ja rohkeita niin kuin vähän enemmällä tappelulla. En mä nyt tiedä, kyllä kauniissa rohkeissa tai aika kovat kissatappelut. Mutta siis tosiaan, tämä on tosiaan tullut, että nämä, juuri nämä niin kuin, myös varmaan kungfu-sarjoilla on ollut, tai kungfu-elokuvilla on todennäköisesti ollut myös suuri vaikutus, mutta uskon myös, että animella on ollut erittäin suuri vaikutus, niin kuin miten nämä taistelukohtaukset on kehittynyt, että ne on nykyään paljon, paljon kauniimpia ja miten nyt sanoisi? Paljon sulavampia niin kuin liikkeensä puolesta, että se on niin kuin, se ei ole vaan sitä, että isku, tai niin kuin isku, kaboom. Mitä saadaan tästä ihanasta Batmanista, joka nyt tulee Yle Teemalta. Kyllä, paras Batman ikinä. Jossa on Adam West. Kannattaa katsoa. Kyllä. Joo, mutta siis tämä on ihan oikeasti. Esimerkiksi syy, miksi Animatrix ylipäätään on tapahtunut, on se, että Matrix-elokuva oli hirveän suuria anime-faneja, ja he ottivat näihin taistelukohtauksien tekemiseen anime-viittauksia todella paljon, ja he sitten pyysivät näitä anime-ryhmiä, mitkä olivat heille olleet inspiraatio tähän elokuvaan, jos he haluaisivat tehdä tällaisia lyhyitä videoita perustuen tähän heidän elokuvaansa. Ja muutenkin, eihän se niin kuin siis, animehän ei tosiaan ole rajoittunut niin kuin vaan piirrettyihin ja sarjakuviin. Et se näkyy nykyään niin kuin suuremmalti osakin niin kuin Hollywood-elokuvissa. Tokihan niin kuin meillä on joku Pacific Rim, joka on ihan vaan selvä Transformers, Mecha, anime, mutta elokuvana, länsimaalaisena elokuvana, tai Big Hero 6, jossa ne on ihan suoraan sanonut, että hän matkusti Tokioon katsomaan Japania, että he saivat ne niin kuin anime-osat ja muut kohdalleen. Mutta se on myös niin kuin vähän erilaisissakin elokuvissa. Esimerkiksi niin kuin, tässä on Black Swan. Sen innoittajana oli suurimmalla isolla osalla niin Perfect Blue-elokuva. Elokuva, että he hakivat niin kuin tällaisesta, niin kuin, miten nyt sanoisin, animeista, joissa oli tämmöistä mielensekoitusta ja piirretystä muutenkin, mistä he saivat tämmöisen, että he saivat semmoisen hyvin vaikuttaa, että miten se liukuu se todellisuus ja epätodellisuus yhteen, ja he löysivät niin kuin parhaat esimerkit juuri animaatiosta ja animesta. Ja sitten tässä on niin kuin hyvä muistaa, että jos te ette satu tietämään, niin mangan isänä ja animetyylin isänä pidetään Osamu Tezukaa, ja hän on ollut todella tuottelias ihminen, hän on tehnyt yli 700 teosta, koulutuksen lääkäri, hän on luonut muun muassa Astro Boyn, Kimba the White Lion ja Blackjack. Nämä on niin kuin vaan muutama hänen todellakin, niin kuin todellakin vain muutama. Tässäkään ei ollut todellakaan hänen kaikkia luomansa hahmot, niitä on paljon. Ja syy, miksi hän on luonut nämä hahmot ja miksi häneltä on tullut just nämä suuret silmät, hiukset, jotka sojottaa kaikkialle. Kaikki nämä, mitä me niin kuin monessa mielessä määritetään animen peruspiirteinä. Mistä syystä hänellä on nämä taiteessa? No se johtuu siitä, että hän on ollut ihan suunnaton Disney-fani. Hänen niin kuin suurimpiin niin kuin inspiraatioista on kuulunut Bambi ja sitten Fleischerin piirretyt, erityisesti Betty Boop. Hänen silmänsä ja hiuksensa ovat olleet niin kuin hänen tyylillään niin kuin näkyy niin kuin erittäin voimakkaasti. Et se itä ja länsi, se on aina mennyt niin kuin sekasi. Et siinä on niin kuin, esimerkiksi jotain tehotytöt, jotka on erittäin anime ja niin kuin itä innostunut. Siis totta kai voidaan sanoa, että tässä niin Godzilla heidän tappelee suuria hirviöitä vastaan voimilla, mutta niin kuin muutenkin. Niin siitähän on tehty anime. Erittäin surkea anime, täytyy kyllä sanoa henkilökohtaisesti. Animaatio on kaunis, mutta kirjoitus on vähän heikkoa. Esimerkiksi tämä tehotyttöjen, mikä se oli, Papu suomenkielisen nimeltään, joka oli siis se kirjaviisas johtaja. Hän on poikahullu tyttö siinä sarjassa. Ja vähän tyhmä. No kaikki siinä sarjassa ihan tyhmiä. No kun saappaita. Ihme kyllä se pormestari ei ole. Siinä niin se on se, että, mutta siis jos ajattelee, niin esimerkiksi Panty & Stockinhan on erittäin Powerpuff Girls innottama sarja ulkonäöltään. Ja monesti katsoo niin taustaa ja koko maailmaa, mikä siinä on rakennut, on hyvin, niin kuin, tulee hyvin voimakas. Se tuli koko katsoen sen eka kerran läpi itse mieleen se. Joo. Ja siis tässähän on ihan yksinkertaisesti monia syitä, että on niinku yhteistyöprojekteja ollut aiheessa. Esimerkiksi Maija Mehiläinen, mitä me ollaan varmaan kaikki katsottu joskus pikkusena, niin se on 70-luvulta saksalais-japanilainen yhteistyösarja. Sitten on tosiaan niinku
tässä on kuva, niin on Marvel anime. Se oli semmoinen sarja, jossa oli tehty useampia eri, oliko 4 Marvel-sarjaa ainakin, tosiaan X-Meniä ja Iron Mania, niin tehty anime-versiot niistä. Ja ne oli ihan siis sen ton Marvelin kanssa yhteistyönä, heidän studioiden kanssa yhteistyönä tehty sarja. Mutta sitten siinä on yksinkertaisesti, esimerkiksi kun, jos te tulette tietämään, niin 80-luvun loppupuolella, 90-luvulla tapahtui aivan valtava niin kuin hyppäys TV-animaation laadussa. Sitä aikaisemmin oli niin kuin ollut Scooby-Doota ja muuta Hanna-Barberaa, Kivistä ja Soraset-tasosta, piirrosta, lähinnä kaikki TV, uusi TV-animaatio. Mutta siinä tuli valtava hyppäys sit Disney-animaatioiden ja juuri Batman The Animated Seriesin kanssa, että kun he siirsivät animaation samoihin studioihin idässä kuin missä anime oli tehty. Ja sama jatkuu vieläkin, että Family Guy, Simpsonit, ne animoidaan siellä idässä samoissa studioissa. Et se on just sellainen. Ja sitten kun hyvä animaatiota loppupeleissä, niin sitä on tosi tosi vähän. Oli sit niinku puhutaan niinku oikeasti hyvistä sarjoista, että on hyvä kirjoitus ja hyvä animaatio. Niin sellaisia on tosi vähän, niin yleensä ne on aika samoja sit ne vaikutteet kaikilla. Oli ne sitten niinku melkein missä tahansa maassa, että sanotaan, että Hayao Miyazaki-elokuvat. Ne on niin monen, että esimerkiksi Disney renessanssi, joka alkoi pienestä merenneidosta, sen tyyliin vaikutti voimakkaasti nämä elokuvat. Jos sä kysyt perustaiteilijalta nyt, niin sä todennäköisesti saat, että ne on ollut Disney-leffat, Hayao Miyazaki, suomalaiset on varmasti sanoneet Muumi, Akuankka, erityisesti Don Rosa, ne on aika samat vaikutteet. Ja ei se ole väliä. Tärkeintä on mun mielestä vaan siinä, että jos niitä vaikutteita on, että niillä tehdään jotain hyvää. Kuten tämä. Upea kuva Lumikista Kill la Kill -sarjan tyyliin. Kaunista. Kyllä. No niin. Ja tähän kosaan me todella toivomme, että niin te uskallatte ja kommentoitte, koska tämä me haluaisimme jutella teidän kanssanne. Eli että miksi anime on vaikutusvalta? Me ollaan Eevan kanssa poimittu nyt meidän mielestä 5 tärkeintä syytä siihen, miksi juuri anime. Että miksi meillä on täällä niin juuri animekon, eikä mikään, mitä nyt sanoisi? Disneykon. No Disneykon tai mitä olisi Tsekkon. Tsekissäkin on paljon animaatiota. Myönnetään. Tai venäläinen animaatio, Rashakon. No niin, joten ensimmäinen syy meidän mielestä on kaunis taide. Eli animessahan on niinku tosiaankin varsinkin länsimaalaisen verrattuna, niin se, vaikka se on niinku tyyliteltyä aina se taide, niin se on itse asiassa varsin realistista. Tämä näkyy esitystä juuri tässä suuressa, joka lähes kaikki mainitsee. Niin kuin heille niin kuin suurena inspiraationa on Hayao Miyazaki, että hänellä, vaikka hänellä on tosiaan naaman tuommoista, että nenät liikkuu tuonne niin kuin suunnilleen silmien väliin otsalle, niin siitä huolimatta siellä niin kuin vartalon koot monessa mielessä on riikkeet on reaalisti. Hän on käyttänyt paljon niin kuin tutkinut ihmisen liikkeitä, kuvannut niitä, että hän sai monenlaisia hahmoille erilaiset liikkeet. Tuossa on esimerkiksi, kun he kuvasivat tätä lohikäärmettä. Tämän lohikäärmeen animaatiossa, sille piti tunkea lääkettä suuhun, niin he kävivät katsomassa, kun koiralle laitettiin lääkettä suuhun väkisin. Tämä voitte, ja tällainen. Olisiko teillä mitään kommenttia siinä? Mun mielestä yksi todella merkittävä asia, mitä kuten tuossa nyt tuli esille, on Hayao Miyazakin kyky tarkkailla ihmisiä, nimenomaan lapsia. Joku aika sitten mä katsoin mun siskoni kanssa tuota Henkiön katkemaa, kun se tuli televisiosta, ja sisko vaikuttui siitä, miten siinä muun muassa on se kohtaus, missä Chihiro tai Sen siinä vaiheessa, kun häneltä on otettu se hänen nimensä osittain pois, niin itkee. Ja nimenomaan se, että se ei ole semmoista kaunista pientä itkua, että mistä silmäkulmasta tirahtaa se yksittäinen kyynel, vaan ne tulee valtoimena, räkä valuu nenästä. Tai sitten esimerkiksi se, kun katsoo naapurini Totoroa, mitenkä ne Sachiko ja se pikkusisko Mai, miten ne juoksee, miten ne nauraa. Et siitä niin kuin selkeästi näkyy, että sitä on tosiaan katsottu niitä aitoja lapsia, miten he käyttäytyy. Että harvoin semmoista näkyy piirroselokuvassa ja niin realistisesti, etten ihmettelekään, minkä takia niin monet animaattorit on nimenomaan vaikuttanut juuri näistä. Joo. Mä oon sama homma. Siis, mä olin aikaisemmin, kunnes mä vähän kyllästyin siihen, kun se ei mennyt mihinkään, niin One Piece-fani, niin yksi syy, miksi mä pidin One Pieceista niin paljon, oli myös siinä, että siinä ne itkukohtaukset oli semmoisia räkäitkoja, että valuu oikein niin kuin siinä, että ne kasvot oli tosiaan niin kuin täynnä sitä tunnetta. Ja se on niinku mun mielestä yksi semmoinen, niinku mistä mä oon aina tykännyt, kun mä löysin animen, että siinä on tosiaan tätä, tunteet on niin valtavia, ne tulee siihen animaatioon niin upeasti monta kertaa.
jopa vähän kökkäsemmissäkin sarjoissa. Mm, tietenkin hän, niin kuin Hayao Miyazaki, nyt hän on niin kuin omalla tasollaan. Sieltä seuraava. Niin, näistä Ghibli-kyynelistä voi kai sen sanoa, että Tumblrissa oli just joku postaus tästä aiheesta, missä niin kuin oli kaikki nämä tämmöiset Ghiblin itkukohtaukset laitettu, niin joku oli laittanut siihen musta aika hyvän kommentin, mikä sanoo, niin kuin, että Ghibli-kyyneleet näyttää siltä, niin kuin miltä siltä ihmisestä tuntuu sisältä silloin, kun ne itkee. Sitä, se on niin kuin semmoista ihan lopettamatonta tunnekuohua, että niin kuin sitä itkua ei pysty, se itku ei lakkaa ja sitten niin kuin tulee ihan valtoimena, niin se, niin kuin se animaatio kuvastaa sitä, miltä se oikeasti tuntuu ihmisestä silloin, kun se itkee. Niin musta se oli aika ovela kommentti. Kyllä. Tästähän tulee siis, totta kai animessa on myös toinen muoto itkusta, ei tosin Ghibli-elokuvissa, mutta usein on tämä, miten tämä meidän nyt kunniavieraamme Doc Walker sen sanoikin eräs arustellassa, the sexy tear. Lähtee se yksi kimaltava kyynel lentämään tuuleen, joka toisella tavalla taas kertoo tunteesta, mutta se ei ole ihan niin mun mielestä kanskaan niin realistinen ja ihana kuin tuo Ghibli-itku. Ja puhumattaa sitä, että Ghibli tulee kuitenkin silleen, niin kuin omaankin tunteisiinsa vaikuttaa katsojana voimakkaammin kuin tällainen upea, kaunis kyynel, joka lentää tuuleen sen mukana. Joo, mutta mun mielestä niin kuin, tämä on niin kuin oikeasti semmoinen, että se taide vaan on kaunista ja se on usein niin kuin oikein huolella tehtyä, niin se kyllä niin kuin jotenkin tuntuu ja näkyy eri tavalla. Että se tosiaan, kun se tunne voidaan, että monesti kun länsimaissa se niin kuin on, varsinkin jos niin kuin katsotaan jotakin, mitä länsimaissa edes, varsinkin Amerikassa, jos arvostettuja taiteita, niin ne on yleensä just joku Disney-leffat ja sitten nämä supersankarit. Niin molemmissa niissä, että ne on aika kumminkin semmoisia, miten sanoisi, pieniä ne eleet sit siellä verrattuna animeen. Et sit, niinku esimerkiksi animeissa tosiaan, että kun sä tunnet rakastuneesi, niin tausta vaihtuu vaaleanpunaiseksi, ruutu tulee klitteriä, lehdet lentää, kirsikan kuvan tai ruusun lehdet lentää. Sen tunne niinku tuodaan esiin voimakkaasti kaikilla visuaalisilla elementeillä, missä sama homma niin kuin jossakin toisessa olisi sit vaan sillain, että ehkä pieni hymy ja halaus tai pusu. Puhumattakaan punastumisesta, että niinku länsimäisessä punastutaan vähän eri tavalla animaatiossa kuin animessa. Ja sitten siinä on just se, että mitä mä sanoisin, kyllä se näkyy animessakin jonkin verran, mutta animessa niinku useampi eri tyylilaji saa esittää näitä tunteita vähän voimakkaammin, kuin että länsimaissa meillä on oikeastaan vaan niinku semmoiset tietyn tapaiset lastenpiirret ehkä, ja nekin on enemmän tämmöisiä, mitkä pelaa sitten tämmöisen epätodellisen tavalla, että liikkeet ja muutkin on sitten epätodellisia ja muuta. Mistä me olisikin hyvin nyt siirtyä tähän seuraavaan vaikuttaneeseen tekijään. Eri tyylilajeja, joita länsimaisesta animaatiosta puuttuu. Muun muassa suht aikuiselle tai vähän vanhemmallekin väestölle, tai ei nyt lapsille tarkoitettuja, niin kuin niin, romanssisarjoja esimerkiksi. Niin, siis jos te ajattelette esimerkiksi Disney-leffoja, jossa lähes kaikissa on romanssi, niin missä, niitä on oikeastaan ainoastaan niin kuin kaksi elokuvaa, jotka mä voin sanoa, että mä voisin kuvitella, että niitä voisin kutsua niin kuin romanssielokuvaksi. Ne on Aladdin ja Frozen. Et ne on oikeastaan ainoa, jotka käsittelee niin kuin suhdetta millään niin kuin syvemmällä tasolla. Kyllä. Niin, että mulla oli sitä, että esimerkiksi just Disney-leffoissa tällaisissa, niin mä en ole ikinä huomannut, että siellä olisi niinku esimerkiksi kahdella miehellä tai kahdella naisella niinku romanssia tai tällaista. Varmaan kaikista lähinnä meillä on tällä hetkelläkin niin Timon ja Pumba. Hei, ne oli kaksi isää, jotka kasvattivat hyvin adoptoidun lapsen. Ja sit mä tykkään animessa just siitä, että se on niinku realistisempaa siinä suhteessa, että siinä niinku useassa niinku se ei ole ehkä niin sellaista niinku ahdasmielistä siinä suhteessa. Joo. Siis tällä hetkellä länsimaalaisessa animaatiossa on yhäkin semmoinen iso ongelma, joka on ollut pitkään, että se nähdään, että animaatiohan alun perin ei ole ollut lasten juttu, mutta se on kehittynyt lasten jutuksi. Ja me nähdään se yhä, niin animaatiota länsimaalaisessa oikeastaan saa kahdella tavalla, tai kolmella tavalla. On lastensarjoja, on koko perheen komedioita tai mustia komedioita, mutta periaatteessa, että aikuisille suunnattu animaatio on lähes kaikki komediat, tai sitten on muutamia taide-elokuvia. Et ne on oikeastaan niitä lajeja, mitä niinku länsimaissa saa hyvin animaatiosta. Vähän kaikki muu on tosi vaikeaa löytää. Joo, mutta sulla oli siellä kommenttia, että viestitkö mikkiä? Joo, niin, sitten tuosta, kun puhutaan nyt näistä romansseista tai mitä niin kuin länsimaalaisissa animaatiosarjoissa on ikään kuin tapua tai semmoista, että mitenkään
kun taas Japanissa ei ole niin just tiukasti rajattu tietyille, mutta se on vähän alkanut pikkuhiljaa murtumaan vähän tuo, että joo. Että silleen jos vähän ekaksi haluan vähän spoiler alert varoittaa kaikille läsnäolijoille, että jos tuo mikä Avatar The Last Airbenderin jatkosarja The Legend of Korra, että koskien finaalia, ihan oliko se mikään neljännen tuotantokauden finaali. Neljännen tuotantokauden finaalijakso, mutta siinä kannattaa huomioida, että vaikka kyseessä oli aika mielenkiintoinen, niin että ketkä päätyivät yhteenpäätään nyt, että jos täällä joku haluaa katsoa, niin haluaa, ettei kerrota ketkä päätyy, niin miettii sitä, että loppupeleissä niiden suhdetta kuvattiin kyllä jonkun verran, mutta se oli aika vähäistä. Niin, mutta tosin kyseessä oli myös hyvä, että siinä oli useampi romanssi ja useampi ihastus, ja niin kuin niiden annettiin, ne käsiteltiin aika aikuismaisesti. Joo. Mutta siis tosiaan, mä sanon yhden kommentin sitten, viikko hänelle sen sitten. Niin, ainut lastensarjassa mä voin sanoa, että on avoimesti homoseksuaalihahmo, niin on Paranormal-elokuva. Siinä on. Mutta se on oikeastaan ainut, mikä mulle tulee mieleen. Niin, että se on sit ihan suoraan niin kuin siinä näytetty, että joo, hän on homo. No korrasta sen verran, että niin kuin siinä tekijät on sit sanonut, jo, että kun tuli sitten valituksia, että miten nämä kaksi haamua yhtäkkiä päätyi yhteen, ei sit ollut mitään niin kuin subtekstiä tai mitään muutakaan vastaavaa, niin sitten tekijät oli silleen, että olette vähän katsonut heterolinssiltä, että niin kuin, tässä oli muutama aikaisempi pari, jolla oli tosi paljon vähemmän tätä niin kuin establishmenttia siinä niiden keskinäisessä suhteessa, mutta sitten kun siinä oli niin kuin yksi jäbä ja yksi muija, niin sitten se tosi automaattisesti oltiin silleen, okei, noista tulee pari, mutta sitten kun siinä oli niin kuin kaksi samaa sukupuolta olevaa henkilöä, niin sitä ei huomattu. Mutta sitten noista japanilaisista on se, että vaikka sitä niin kun on just tyttöpareja ja poikapareja vähän enemmän kuin länsimaalaisessa, niin se on lähinnä käsitelty sellaisena, niin kun, että jos on kaksi poikaa, niin sit se on niin kun tytöille vähän ehkä sellainen fetissi juttu, ja jos on kaksi tyttöä, niin sit se on vähän niin kun pojille sellainen fetissi juttu. Et vaikka se niin kun sitä käsitellään fiktiossa silleen, niin sitä ei kuitenkaan käsitellä ihan yhtä vakavana, plus että se ei ole niin kuin siinä yhteiskunnassa niin hyväksytty. No se johtuu osaksi myös japanilaisessa kulttuurissa siitä, että heillä nähdään semmoisena, varsinkin että tytöille on hyvä olla tämmöinen niin kuin esisuhde, että heillä niin kuin, että he näkevät hyvän, että jos tytöillä on tämmöinen romanssisuhde tai romanssin kaltainen suhde siinä ennen kuin he niin kuin varsinaisesti vakituisesti menevät, mutta se nähdään niin kuin heterosuhdetta edeltävänä vaan tämmöisenä niin kuin kasvamisen niin kuin, työkaluna. Niin, että se on nuoruuden vaihe ja sitten kun täyttää 25, niistä pitää olla hetero ja niin kuin siinä on sellaisia plussia. Mutta se on vähän niin kuin, että niitä on hyviä, siitä löytyy hyviä esimerkkejä huonoja. Niin. Ja sitten jos on joku tavallaan vakavampi joku suhde, niin sitten on just nämä jaostereotypiat, että sit se on niin kuin jotenkin tosi väkivaltainen tai tosi epäterve tai jotain muuta vastaavaa sellaista, että se ei oikeastaan niin, kuin niin realistinen sitten olisi. Joo. Mä yhäkin, siis jos niin kuin joku puhutaan siitä, että kun heterosuhde korvaa homosuhteen, niin mä oon yhä sitä mieltä, että Jukiterun ei olisi pitänyt päätyä yhteen tytön kanssa Future Diary Mirai Nikki-sarjassa. Voi jessus. Mutta asiasta kumminkin, mutta siis on siellä muutakin kumminkin siellä japanilaisessa sarjassa kuin romanssi, mitä meiltä puuttuu. Et esimerkiksi aikuisille suunnattut toimintasarjat, löytyykö niitä? Ei. Etsivä sarjoja. Ei niitäkään oikein löydy. Aina mitä mulle tulee nakkenakkerton, mutta paljon komedia. Vähemmän, ettei niinku ainakaan samalla vakavuudella kuitenkaan ole tehty. Et niitä niinku, siis sitä vaan on, niinku, niitä on niinku monia asioita siellä, niinku mitä vaan meillä ei niinku millään löydä, vaikka niinku yrittäisi oikeasti etsiä. Ja mä, kuten sanottua, tai mä olen erityisesti animaation fani ja mä yleensä yritän etsiä niin kuin laajalta skaalalta, mä en tykkää vaan jäädä jonnekin. Mä katson jonkin aikaa animea, mutta sitten mä vähän niin kuin kyllästyn siihen tapaan kertoa ja siihen, että mä yritän etsiä jotain muuta. Niin se on välillä tosi hankalaa. Että niin kuin kumminkin nyt ajattelee, ja sitten varsinkaan, että jos sä haluat löytää länsimaista aikuisille tehtyä animaatiota, joka on hyvää, niin sit sä oot vähän niin kuin siinä niin kuin Simpson Family Guy ja sit se on siinäpä ne on. Että sit nämä muut aikuisille tehdyt sarjat, ne tuppaa olemaan todella kökäisellä animaatiolla, usein tyylivalintanakin, mutta siis se on yleensä niin rumaa, että mä en kykene katsoa. Mä esimerkiksi South Parkia mä katson puhtaasti radio-ohjelmana. Mä en kykene katsoa sitä animaatiota. No niin, mutta mä luulen, että vielä seuraavan aiheen seuraava puoro. Syy, miksi me koemme, että anime on erittäin vaikutusvaltainen verrattuna mihinkään muuhun, on, että siellä on todella paljon naisia, ja ne on vahvoja, ja ne on erilaisia. Esimerkiksi Sailor Moon. Minä vihaan tätä sarjaa sydämeni kyllyydestä.
päähenkilö on tyhmä kuin saapas. Mut hei, siinä oli upeat taistelukohtaukset niin, ja muodonmuutokset. Kyllä. Ja tosiasiahan on, että silloin kun tämä tuli 90-luvulla, niin mitä muuta sarjaa sulla oli, jossa oli kaikki naisia ja ne potki persettä? He-Manista spin-off She-Ra, joka ei näytetty niin paljon suomeksi. Ehkä. Joo. Mutta sekin oli 80-luvun sarja. Niin, siis se on sama homma. Siis jos katsot jotakin niin kuin, esimerkiksi juuri supersankarisarjakuvien naisia, lähes kaikki on niin kuin, vaan miehistä tehtyjä versioita, Supergirl, Batgirl. Niin kuin, niitä on tosi vähän. Jos niin kuin, kuuluisempia naisahmoja katsotaan, niin siellä on tyyliin Wonder Woman on ainoa originaali luolonsa, jolla ei ollut miespuolista vastinetta alun perin. She-Hulk ja no. Tällainen. Niin. Onko teillä jotain kommentteja animen naiskuvauksesta? Sinne vaan. No, tuli vaan mieleen, että sitten jos vaikka länsimaalaisia vastineita, niin vaikkapa mikä tässä luennolla on aiemmin mainittu My Little Pony, Friendship is Magic, niin siinä pääosassa on 6 naishenkilöä, ja niillä on hyvin omalaiset, vahvat persoonallisuudet, ja nehän pelastaa maailmaa tai slice. Ja vasta siellä niin kuin spin-off-elokuvissa oikeastaan romanssi, ja sitä aikaisemmin romanssi esiin sarjassa käytössä on ollut, mikä on tosi harvinaista tyttöjen sarjoissa. Okei, tuonne eturiviin. Mutta sitä ennen, mitä My Little Pony tulee, niin jos katsoo niitä aikaisempia versioita kyseisestä sarjasta, niin olivathan ne hyvin erilaisia, vaikka siinä päähenkilönä olikin naisia. Joo, mutta siinä oli vähän sellainen, että ensimmäinen sarja on sellainen, että siinä ei oikeastaan ollut hahmoja juuri ollenkaan. Että ne oli vaan niinku stand-in, nämä ponilla oli vaan nimet ja ne oli sunen stand-in, niillä oli luonnetta juuri ollenkaan. Et siinä oli vaan niinku nämä eri ponit ja ne vaihtui käytännössä joka jakso ne, tai elokuva ne ponit, että kutka siinä oli. Että niillä vihollisilla oli siinä sarjassa ne luonteet. Joo. Jotenkin on aika paljon tullut viime aikoina pohdittua juuri tätä naishahmojen ja niin kuin sen genren välistä suhdetta, että kyllähän shoujo-sarjoissahan nyt esiintyy näitä hyvin voimakastahtoisia naisia, joku tulee mieleen Skip Beatin Kyoko, joka haluaa showbisnekseen, kun entinen rakastettu on kylmästi käyttänyt hyväksi, Kaichouwa Maid-sama, jossa tuo, mikäs se nyt tämä, joka tapauksessa päähenkilötyön tyttö on käytännössä oman koulunsa oppilaskunnan puheenjohtaja, ja hän rautaisella otteella hallitsee koulun oppilaskunta ja yrittää tehdä koulusta paremman paikan myöskin tytöille. Mutta toisaalta sitten tuntuu, että esimerkiksi tämä taikatyttögenre on mennyt vahvasti siihen, että sitä tehdään lähinnä miesotakuille tämmöiseksi Bandyshot-galleriaksi. Niin, aika lailla näin. Joo, siis siellä on nyt valitettavasti muutosta mennyt, mutta toisaalta siihen vastineeksi on tullut sitten taas, että länsimaalaiseen on tullut paljon enemmän naisia kuin niitä on aikaisemmin ollut. Mä näytetään teille muutaman tuossa suositussarjan, niissä on aika paljon ihan niin kuin mielenkiintoisia ja hyviä naisia. Ja sitten siirrytään vielä yhteen seuraava osa-alue, mikä me nähdään syynä animen suosioon. Kovempaa väkivaltaa. Tämä voi esimerkiksi helposti huomata, jos käytte katsomassa, että mitä sarjaa on tuotu länteen lapsille, että miten paljon niitä on sensuroitu, Narutosta pyyhitty verta ja muuta. Tämä kyseinen kohtaus on sitten Akirasta. Tai kuuluisa esimerkki One Piecesta Sanjille laitettu tupakan sijasta tikkari ja smokkerilta pyyhitty sikarit pois. Että näitä on niin justiinsa tällainen, että kun kumminkin ajattelee, että Korea ei juurikaan länsimaista minkään sortin viihteestä meillä on löytynyt niin hirveänä. Joo, tuonne. Niin ainoa mitä sulla on ollut, niin on ollut kauhuleffat, mutta animaatiossa ei ole ollut oikeastaan. Väkivallasta sen verran, että varmaan moni on kahtonut Hopeanuolta jossain vaiheessa. Jou. Niin mä näin sen eka kertaa, mä olin varmaan 11-vuotias ja ne oli niin kuin ne suomeksi dopaatut videot, joita oli sensuroitu. Mutta musta ne oli jo silloin niin kuin ihan hirveän väkivaltaisia, kun olihan niissä ihan hirveästi verta ja kaikkea tappelua ja kaikkea. Mutta sitten kun mä myöhemmin katsoin sitä japaninkielistä sensuroimatonta versiota, niin mä olin niin kuin ihan shokissa, että voi hyvää luoja, kun kyllä ne on leikanneetkin tästä ihan, mutta oli se kyllä veristä jo siinä vaiheessa. Mutta toisaalta se sensuuri oli siinä vaiheessa silloin vähän jännää, sanotaanko, koska siinä vikalla videolla, kun ne sitten taistelee sitä akakapuuttoa vastaan, niin siinä sensuroidussa versiossa on niin kuin, että yhdessä vaiheessa Riki on ihan kunnossa, mutta seuraavassa se vaikka makaa maassa ihan verisenä, niin se oli ihan outoa silloin pienenä, kun mä olin silleen, että mitä ihmettä tässä nyt välissä oikein tapahtuu. Hei, annako sinne sun selän taakse sen?
Sitten toi Tokyo Ghoul on aika väkivaltainen, mutta se on ihan sairaan hyvä anime kanssa. Joo, siis eihän väkivaltaisuus tarkoita, että tarina ei voi olla hyvä. Väkivalta on kumminkin ollut osa, niin kuin, miten sanoisi, ihmisluontoa ja meidän historiaa. Siitä olevia tarinoita on niin kuin, oikeasti on hyviäkin tarinoita. Totta kai niin kuin jotkut vaan nauttii sitä mässäilystä, koska se niin kuin, luo sulle sellaisen, miten sanoisi, adrenaliinipiikin, joka on tällainen luonnon oma niin kuin high tai tämmöinen. Mutta jos otan nyt länsimaisia esimerkkejä, mistä nyt näkyy väkivaltaa, esimerkiksi supersankari. Animaatiossa harvemmin näkyy samalla tavalla verta tai muuta. Toki sarjakuvista löytyy jonkun joo, verran. Mutta et sä niin kuin näe esimerkiksi hampaiden lentävän ulos tai se on paljon siistimpää, mitä nyt sanoisi. Ja sitten sieltä tulee kovin herkästi niin kuin paljon kovemmat sitten tosiaan nämä ratingit sit sille, mitä siellä on. Et siinä just, että meillä on esimerkiksi K-15, ei Amerikassa ollut juuri verta, niin meillä on jo sitten just tämä hittisarjamme. Mikä? Hunger Games. Niin siinähän on esimerkiksi varsin veretöntä se väkivalta. Kumminkin vieläkin. Joo. Ja siellä on animessa on usein tehty tosi hienosti ne taistelukohtaukset, että se on niinku oikeasti niinku hienoa katseltavaa sellainen. Niin, kuten mä sanoin, palettia miekoilla tai pyssyillä. Joo. Me otetaan noin kaksi kommenttia, sitten siirrytään seuraavaan meidän vaikka vähän. Mutta aika tailu hirttää, mutta ei se mitään, jutellaan vielä. Niin, voimme mun käsittääks pitää vartti vielä niin kuin tässä vähän. On sitä siirtymäaikaa, niin voidaan ainakin 5 minuuttia mennä yli. Kyllä. Tässä väkivallasta länsimaalaisessa animetasarjassa. Te mainitsit Tintin-seikkailut. Siinähän näkyy erittäin harvoin verta. Ja muistaakseni Tintti ammuttiin kerran. Missä veri? Ei missään. Se ohitti korvani. Mä olen silleen, että mitä ihmettä. Joo. No jos esimerkiksi otetaan tämmöisen, että kaikki koirat menevät taivaaseen, tai mikä se olikaan, jotain sinne suuntaan sinne suomeksi. Mun mielestä kaikki koirat menevät taivaaseen. Niin siinähän on kohtaus, jossa ne roistot, pahaikset ampuu sitä hyvistä pyssyillä, ne on korvattu laasereilla. Siis toki tässä niinku taustalla oli myös se syy, että se valitettavasti se pikkutytön ääninäyttelijän, sen isä ampui sen kuolleeksi, niin sitä ei oikein uskallettu, mutta siitä huolimatta se mun mielestä niinku kertoo jotakin. Joo. Ja nyt vielä sitten meidän mielestä niinku yksi erittäin, erittäin tärkeä syy animen menestykseen on tissejä ja kauniita miehiä. Erityisesti jälkimmäistä on vähän vaikeampi löytää länsimaalaisesta animaatiosta. Niin, mutta ei meillä oikein, että siis jos taas tämmöinen sensuurin esimerkki, niin One Pieceissä, kun oli tämä erittäin sensuroitu hieno versio, niin siitä tosiaan pyyhittiin tissit, laitettiin alupaitoja. Sama homma oli Sailor Moonin alkuperäisessä sarjassa, kun se on kylvyssä, niin siitä tissivako oli hävitettiin ja nostettiin vähän kuplia ylemmäs. Ja se ei tosiaan ollut se alkuperäinenkään kuva mitenkään törkeä, se oli vaan niin kuin tyttö istumassa kylvyssä, niin kuin ihan normaali ihminen istuisi tai olisi kylvyssä. Et siellä vaan on, että seksuaalista käsitellään niin paljon enemmän siinä, niin kuin ainakin vähintään visuaalisella ja fetissitasolla, ja usein ihan muullakin, onhan siellä niin kuin tarinoitakin niin kuin seksistä, mitä meillä ei ole, koska meillä tosiaan ei voida kuvata niin kuin animaatiossa muuta kuin lastensarjoja ja komedioita, niin sitten sulle jää se vähän tosi pinnaksi, että sä voit kuvata jotain, siis vaikka se on parantunut mun mielestä viime vuosina, että nykyään voidaan puhua seksistä esimerkiksi komedioissa aivan eri tavalla kuin aikaisemmin, niin sitä kumminkaan ei ole. Ja sitten tosiaan, jos ajattelet niin miehiä, niin ne on aika helkutin tylsiä. Esimerkiksi Disneyssä niin ainut mies, jolla niin kuin oikeasti on edes niin kuin hyvismies, niin on seksivoimaa vähänkään enemmän, niin on Aladdin. Sitten sulla on, niin kuin, jos sä katsot niin kuin muita miehiä siinäkin elokuvassa, niin on sulttaani, joka on pieni ja pyöreä. Ja jos vartijat, jotka on vähän kaikki eri muotoisia. Joo, vartalomuodot, mutta ne on enemmän tarkoitettu, että ne on hassuja. Ja sen sijaan, sit, jos sä katsot niin kun sivulla olleita naisiakin siinä elokuvassa, niin sulla on haaremityttöjä siellä laulamassa hengen kanssa ja muita tämmöisiä kohtauksia. Että ne on ihan sieviä ja nättejä ja seksikkäitä. Ja Jasminkin on siinä, niin kun, no, miten nyt sanoisi, napapaidassa. Että sitä niin kun, et jos sä niinku yrität etsiä jotakin niinku visuaalisesti kaunista ja seksikästä, niin sulla on niin paljon paremmat mahikset animenkaan. Ja nännit näkyy. Se on hämmentävää välillä. Joo. Ne on tehty kyllä niinku tosi omituisia kohtauksia kyllä siitä tulevällä. Ai jaa, miten niinku näkyy tuosta läpi? No, hyvä on. Kyllä varmaan voi mennä. Metallin läpi. Kyllä, esimerkiksi henkilökohtaisesti inhoan tätä värikäshiuksista hahmoa, koska hänellä on tissiliivit, jotka eivät vain toimi realistisuudessa, koska ne on sellaiset läpykät, jotka ei mene tuonne tissien allekaan. Hei, mutta puhutaan toimimattomista tisseistä sit joskus muulla. Voitte myös hyökätä hänen kimppuun, hän puhuu niistä mielellään. Erittäin mielellään.
No niin, mutta siirrytään seuraavaan aiheeseen. Vielä. Eli me haluamme vielä nopeasti, ennen kuin aika loppuu, niin... Me syvennytään näihin pikaisesti, me ei niin, ole valmiina. Ehditte nähdä muutaman pienen kohtauksen, niin. Mm. Eli Pien Papikäät, tämä on 2014 nyt saanut julkaistu. Anteeksi. Niin on julkaistu. Se tää löytynyt, se introjakso oli se 2013 tullut. Luojana Natasha Allegri, joka on muun muassa tehnyt nämä Adventure Timesta Fiona ja Cake-jaksojen suunnitelut ja kirjoittanut niitä. Jos haluatte katsoa tätä, suosittelen. Vaikka se löytyy YouTubesta Cartoon Hangwarin kanavalta. Eli se on sen ihan virallinen julkaisukanava, eli ei ole mitään siis laitettu sinne muuten. Kerrankin sarjoita saa katsoa laillisesti netistä. Jei! Ilmaiseksi. Joo. Joo. Ja tämä kertoo tällaisesta... Kertoo tällaisesta nuoresta, noin arvoisa 20-vuotiaasta naisesta, joka... tekee pieniä hommia ja kerran potkut saatuaan kotimatkalla törmää maagisen olentoon, jonka nimi on Papikäät. Ja tämän kanssa hän lähtee erilaisille seikkailuille tekemään töitä. Niin hän on siis duunari, hän saa sieltä hänet palkataan tällaisen työnvälitysfirman kautta taikatöihin. Ja tämähän on varsin animeveltä. Esimerkiksi syy, miksi tässä on Papikäät, on se, että hän halusi tämmöisen Pokemon-maisen nimen, joka oli erittäin, erittäin söpö. Nimi keksittiin nimittäin ensin, sen jälkeen kehitettiin vasta hahmo. Joo, ja me näytämme siitä nyt lyhyen. Näyttäkää me ensin ihanasta. Oletko valmis vastaanottamaan hymyyn? Tule raskaaksi nopeammin. Clear Blue Digital. Ei kuunnella mainosta. Vauvat! No. Kyllä. Meille maksettiin tästä. Eli tämä oli tuosta ensimmäisestä jaksosta Food. Nämä on yleensä kahden jakson pareissa, eli Food Farmerista. Älkää välittekö tästä vielä hetkeäkään. Niin, antaa sen tehdä mitä tekee. Ja tässä oli Bean Uni-jakso. Näitä löytyy aina välillä jaksossa ja ne on hyvin, hyvin animehenkisiä. Ei tullut yhtään kellekään varmaan tällaista fiilistä täältä. Joo, ja sitten näistä on hyvä tiedostaa, että tämä sarja on Kickstarterilla rahoitettu. Mm. Että tämä on niinku ihan tämmöinen niinku ihmisten itse päättävän, että he halusivat tehdä tällaisen animaation, joka on tämmöisen hyvin länsimaalaisen animaation ja animen sekoitus. Ammattilaistyötä toki. Muuten vuonna 2014 se sai suurimman rahoituksen, mitä tulee animaatiosarjoihin Kickstarterissa. Tekijä oli pahoillaan siitä sen takia, että hänen lempisarjansa sai vähemmän rahaa. Noniin. Joo, ja sitten minun suosittelema tai minun tutustuman sarjani on Popin Burgerit. Ja se on alkanut 2011, sitä on nyt 5 tuotantokautta. Sitä tehdään Foxille, kuten myös Family Guyta ja Simpsoneita. Ja sen luoja on Lauren Boucher, toinen mukaan. Se on ollut ja se on tosiaan ollut Emmy-ehdokkaana vuonna merkittävänä animaationa vuonna 2012-2013 ja voitti vuonna 2014. Ja tämä on erittäin tällainen perinteinen perhekomedia loppupeleissä. Mitä tässä on toki huomattavaa tässä sarjassa, että tässä kuvataan naishahmoja paremmin kuin esimerkiksi juuri Simpsonissa ja Family Guyssa. Näette tuossa tuon silmälasipäisen, hänen nimensä on Tina, hän on teini, hän on täyttänyt 13. Hän on esiteini, siitä niin korostetaan. Ja hänellä on muun muassa, sarjamme mukaan saamme tietää, että hänellä on johtuen että siitä, että hän näki pienenä zombielokuvan, joka jätti hänen painajaisia, ja ne sekoittuvat hänen esiteinihormoneisiin, ja hänellä on nykyään zombifetissi. Hän myös tykkää pepuista erittäin paljon. Ja tosiaan tämä sarja käsittelee paljon. Tässä ei, sinänsä tässä ei niinku ole mitään, miten sanoisi sen kummempaa. Että niinku, että tämä on hyvin tämmöinen perinteinen, tässä on perhe, joka omistaa pienyrityksen, isä ja äiti. Ja siinä on tosi, niin kuin miten sanoisi, sukupuolierot hahmoilla on muuttuneet. Et esimerkiksi tässä sarjassa niin isä on se parempi vanhempi. Hän on, niin kuin, hän on kärsivällisempi, hän ymmärtää lapsiaan ja äiti on se hullunkurisempi. Ja joka paljon juopaa jopa välillä. Mutta ei, kukaan ei ole juoppo.
Niin, mutta ja sitten mä luulen, että sitten tuossa muut lapset on, esimerkiksi Jeanillä on, että hän pukeutuu tytöksi ja haaveilee tyttönä olosta usein, ja sitä ei nähdä mitenkään ihmeellisempänä asiana, ja Louis taas on, miten sanoisi, pieni väkivaltainen hirviö välillä, jolla on tunteita. Joo. Mutta sitten toisaalta, niin siinä on sitten... And the Belcher Thanksgiving will be back on track. I yam what I yam, and what I yam is the luckiest man in the world. Yeah! Was that a great toast or what? Yeah, the toast is with the mostest. Yeah. No. Family. Thanksgiving! Lance, you're big. This is weird, right? Mut, niin. Tässä oli hyvä esimerkki taas tästä, miten anime-referenssit tunkevat sarjoihin. Tämä on niin kuin harvinaisen niin kuin voimakas esimerkki. Joo. Joo. Mutta niitä on niin kuin tosiaan myös näissä perinteikäämmissäkin sarjoissa, kunhan mun tietokone suostuisi toimimaan. Esimerkiksi tässä on niin kuin otettu ainoastaan tuo yksi vasemmalla ylimmässä on niin kuin vanhana, kaikki muut on niin kuin muutaman vuoden. Että tuo esimerkiksi tämä on virallista Simpson-sarjakuvasta, jossa fanitaitaja, joka piirsi Simpsoneita animehahmon, ja hänet pyydettiin tekemään sitten heille sarjakuva, joka sitten on Death Note-parodia, jossa muun muassa Flanders kuolee mekossa tulenpalamana hai perseessä. Suosittelen tutustumaan. Mutta hei, meillä alkaa valitettavasti aika loppumaan. Me ei hitä... Joten saatte nähdä pikakelauksena meidän 10 suosittua sarjaa. Länsimaalaisesta animaatiosta. Suosittelemme tsekkaamaan näitä. Eli tää on hyvä. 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 Tää on myös hyvä. Ja tässä on paljon potentiaalia, mutta en ole ihan satavarma, että onko se vielä ihan hyvä. Toivottavasti hyvä. Niin. Ja siinä. Onko noin vielä jotain kysymyksiä? Hienoa. Eli hyökätkää meidän kimppuun, jos on. Ja ottakaa ihmeessä tuosta vettä ennen kuin lähette. Ei kannata kuihduttaa itseään. Täällä on tosi kuuma. Ja menkää katsomaan ohjelmia. Saleissa on viileämpää. Joo. Hei. Noniin. Hei hei.